No niin, morjesta, morjesta. Se olisi ensi kuussa lähtö Helsinkiin. 18. päivä. Lauantaina. Eduskuntatalo. Kello 14. Ja sen jälkeen sitten toi on kansainvälinen mielenosoitus. Ja sitten sen jälkeen on suurkulku ja kello 16. Niin suosittelen kaikkia lähteen mukaan. Ja jos haluaa, ettei ole kyytiä, niin kuljetukset on tämmönen Facebook-sivusto. Mä voin laittaa tonne linkin alas. Koko maan mielenleimaus tai mielenilmaus, kalenteri, yhteiskunnat sekä lähetykset. Eli tämmönen sivusto mä laitan sitten tonne teille alas linkkiä, mistä löytyy semmoinen ryhmä, missä on sitten mahdollisesti kuljetuksiakin ja muuta vastaavaa. Mähän on sinne lähdössä striimaamaan. Tulee striimiä ja toivon, että porukkaa tulee paljon, että se on iso tapahtuma on tulossa, että 18. päivä. 18. päivä, tässä on vielä jokunen päivä, onko tässä nyt 18 päivää paljon, niin se on sitten toi syyskuun 18. Siinä lukeekin tuossa kuvassa, niin kaikki vaan sinne mukaan ja toivotaan, että paljon porukkaa tulee ja näin. Se on seuraava reissu, mihin mä lähden, että nyt ei tarvitse muita nyt vähän aikaa olla, mutta siellä on iso tapahtuma, niin sinne lähdetään. Ja tulevana perjantaina muuten tässä vähän pieni kanssa, tulevana perjantaina Radio Raittissa on vähän keskustelua varmaan tuosta tulevasta. Ja meillä on muuten tuossa Radio Raittissa saadaan yksi naisvieraskin, yllätysvieras, virtuaalisesti vieras, mutta kumminkin. Eli kello 19 alkaa sitten Radio Raitti perjantaina, niin siinä on yllätys vieras sitten virtuaalisesti ja näin. Mutta joo, ei tässä muuta kuin jakakaa kaikille ja muillekin tätä tulevaa tapahtumaa, miakkaria ja näin. Siinä on sitten noi tiedot sitten. Ja Facebookissakin taas löytyy tää sivusto ja mitä on. Tossa on lukeekin. Suurkulkujen oma ja näin. Mutta ei tässä muuta tällaiset videot. Moi moi!